Käytiin just kattoon tuollaista rumpaliajaa, joka soitti tuommoisella kaikilla purnukoilla ja pöntöillä ja kaiken maailman vanhentuneilla. Kerrankin jollain oli paskemmat kamat kuin mulla. Niinpä. Mutta mitäs tykkäsit ottaa? Oliko hyvä soittaa? Oli kyllä hyvä soittaa. Se oli siistiä, että sillä oli niin kuin yleensä tollasilla katuäjillä niin ihan sika innovatiivinen. Sillä oli kaikkia ihme kattiloita ja pannuja ja sitten oli kiinni semmosessa vedettävässä kärryssä. Se oli hieno. Näin on. Kyllä. Loistavaa. Se oli hienoa. Oliko paras keikka tällä reissulla? Oli se kyllä. Oli ehdottomasti. Kuotta bussia!